Hei vaan. Nyt on isänpäivä ilta, sunnuntai ilta. Ja katselin tuossa juuri internetistä seurakuntavaalien tuloksia. Ihan mielenkiintoisia nimiä, mielenkiintoisia valintoja on jo tapahtunut, vaikkakin osassa seurakuntia vaalit ovat vielä kesken. Suurissa kaupungeissa joudutaan käymään useissa paikoissa, suurissa seurakunnissa siis alueellisesti tai väkimääränsä suhteen. Lapissa vastaavasti on matkat pitkiä, tai Turussa joudutaan käymään saaristossa. Ja tällaiset seikat aiheuttavat viivästyksiä vaalin toimittamiselle. Mutta suurimmassa osassa ne alkavat nyt jo olla valmiita ja kohta on varmasti aika tehdä jonkinlaisia analyysejä siitä, minkälaisia ihmisiä mahdollisesti seurakuntien valtuustoihin on valittu. Kirjoittelin tuossa joitakin aikoja sitten blogissani, että kun ihminen lähestyy 70 vuotta, niin olisi ihan hyvä, jos hän harkitsisi sivun vetäytymistä, syrjään jäämistä vaaleista ja antaisi paikkansa mahdollisesti nuoremmille. En tietenkään tarkoittanut sitä ihan kategorisesti, että jokainen noin 70 on jo niin seniili, etteikö pystyisi päätöksiä tekemään, mutta kyllä minä nyt rehellisesti myös ajattelen niin, että tässä vaiheessa elämää kuitenkin suurin osa meistä ihmisistä on jo antanut merkittävän osan siitä osaamisestaan, tiedosta ja taidosta, mitä hänellä on. Ja kyllä varmasti olisi ehkä aihetta antaa tilaa nuoremmille. Seurakuntavaalien toimittaminen on aina mielenkiintoinen prosessi seurakunnissa. Olen jo monien vuosien ajan seurannut noita tapahtumia ja yksi sellainen seikka, joka aina pistää silmään, on se, että pystyykö seurakunnan paimen, kirkkoherra, olemaan ulkopuolinen ja olemaan vaikuttamatta omalla arvovallallaan, asemalla. Hänellä kun on hyvä mahdollisuus vaikuttaa. Hän tuntee aktiivia seurakuntalaisia, kirkossa kävijöitä ja mahdollisia äänestäjiä. Ja hän voi ohjailla mielipidettä, mutta itse pidän tällaista ohjailua äärettömän moraalittomana. Jopa voisin sanoa vastenmielisenä. Minusta seurakunnan työntekijöiden kenenkään ei pitäisi millään tavalla osallistua vaaleihin. Ja olen jopa sitä mieltä, että seurakunnan työntekijöiden lähiomaiset, puolisot, lapset, mahdollisesti vielä vähän kauemmatkin lähisukulaiset, pitäisi kyllä myöskin sulkea pois. Joku on sitä mieltä, että riittää, kun osallistuu Jumalan palveluksiin. Siinä on osallistumista kerrakseen. Mutta samalla pitää kuitenkin aina muistaa, että seurakunnissa käytetään melko huomattavaakin rahasummaa vuositasolla. Ja siksi ei ole ihan samantekevää, kuka niitä käyttää, mihin niitä käytetään. Seurakuntalaisten tulisi itse sanoa sanansa, haluavatko he laittaa rahaa rakennuksiin, leirikeskukseen, nuorisotyöhön, diakoniatyöhön tai mihin he nyt sitten haluavatkaan sitä rahaa laittaa. Ja luottamuselin, valtuusto ja neuvosto ovat niitä paikkoja, joissa voi vaikuttaa tähän. Mutta myöskin valtuusto ja neuvosto ovat paikkoja, joissa vaikutetaan koko kirkon asioihin. Siellä tapahtuu oleellisimmat päätökset, kun valitaan kirkolliskokousedustajia, jotka taas määrittelevät koko Suomen ortodoksisen kirkon suuntaviivat, pohtivat meidän verorahojemme käyttöä ja tekevät muun muassa vaikka henkilövalintoja.
mutta monia muitakin käytännön elämään oleellisesti liittyviä asioita käsitellään kirkolliskokouksessa. Ja myös kirkolliskokousedustajien kautta on mahdollisuus viedä asioita eteenpäin, vaikuttaa. Ja jos seurakuntalaisilla on mutkaton yhteys omaan edustajaan, se tapahtuu silloin hänen kauttaan. Jos tällainen edustaja on sitten vain ja ainoastaan papin kaveri tai piispan kaveri, ja jospa joskus vielä vahvasti heidän ohjailtavissaan, niin kyllä silloin minun mielestäni aika pahaa jälkeä tulee kirkossa. Ja se paha jälki tietenkin tarkoittaa sitä, että päätöksissä vedetään esimerkiksi niin voimakkaasti kotiin päin, on se sitten tämä koti tässä tapauksessa mikä tahansa seurakunta, hiippakunta tai joku muu. Ja muut unohdetaan. Unohdetaan, että meillä on koko valtakunta, koko valtakunnan käsittävä kirkko, jonka edustaja parhaasta on pidettävä hyvää huolta. Tämä ei saisi koskaan unohtua päätöksenteossa. Päätöksenteon pitää olla aina oikeudenmukaista ja tasapuolista. Sama sääntö ja ohjeet koskettavat myös seurakunnan valtuustoja ja neuvostoja. Myös siellä pitää pystyä käsittelemään kokonaisuutena koko seurakunnan yhteisiä asioita, eikä oman klikin, oman eliitin tai jonkun muun ryhmittymän etuja. Silloin seurakunta hajoaa. No, nyt on vielä joillakin äänestäjillä muutama päivä aikaa vaikuttaa. Vaikuttaa siihen, että seurakunta saisi mahdollisimman hyvät päättäjät. Joten jokaisen meidän velvollisuus on käydä äänestämässä. Käy sinäkin.